KPV Vihreät ovat saapuneet kahvilaravintola Kulmaan ja paikalle ovat saapuneet uusi vanha kasvo Aki Sipilä ja päävalmentaja Niko Kalliokoski. Ja aloitetaan Akin kanssa jutustelun. Miehen ura KPV edustusjoukkueessa loppui 2017 ja mitäs mies on puhannut sen jälkeen? No jalkapallo on puhattu senkin jälkeen, että ensin pari vuotta tuossa kuittasin velat kasvattajaseura KPS:llä ja valmensin sitä ja koitin pelaillakin siinä mitä jalat kesti. Ja nyt sitten tämä viimeinen kausi 06 poikien kanssa. Siellä hyvä kausi alla ja vähän semmoista intoa hain taas tuolta ja nuorista pojistahan se tarttuu. Myös siviilipuolen töitä, että teen tuohon Kokkola-Aaltoon töitä, että mielenterveys- ja päihdekuntoutusta nuorille aikuisille. Että myös oikeita töitä teen nykyään vähän. Okei, eli ensin vähän pelattiin ja sitten nyt ollaan valmennuspuolella. Just näin. Hyvä niin. Kuinka tarkkaan olet seurannut KPV-menoa tällä kaudella? No kyllä, sitä tietysti on ihan koko ajan seurannut. Et kuitenkin vihreä sydän ja aina ollut tässä jotenkin mukana, niin kyllä sitä on tullut tarkasteltua. Ja aina peleissäkö pystyy olla. Lempinimi Silppuri kertoo varmaan teikäläisen pelityylistä. Mitkä on sun teesit ja kuinka meinaat ne saada näkyviin tulevana viikkoina? Niin, no se varmaan lähtee siitä, että on ollut aina niin kova voitonhalu ja voiton nälkä, että se on oikeastaan ihan sama, mitä tekee, että pelaako tytön kanssa dominoa, niin jotain pitää keksiä, että voittaa. Ja sillä intohimolla ja semmoisella omalla energialla ja tekemisellä mä luotan siihen, että se tarttuu muihinkin, ihan reenikentällä ja peleissä. Ne on mun teesit. Sitten sanotaan, että rakkaalla lapsella on monta nimeä ja sulla nyt on Silppuri on yksi lempinimi, mutta onko jotain muita lemppareita? No Silipundok sanottiin tuolla Seinäjoella ja no Sipiksi sanotaan monesti. Nykyään voi sanoa myös Suomen mestaruudeksi. Suomen mestareksi tuon viikonlopun jälkeen. Onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. Kiitos. Ja mikkiä siihen Nikolle viereen. Meinas vähän naurattaa tuo Sipilän kommentti, mutta mitä mieltä itse henkkohtaisesti Akista oot? No positiiviset fiilikset on, että ensimmäisen kerran Sipin nimi nousi tuossa jo pari viikkoa sitten keskusteluissa esiin, kun juteltiin tuossa, ja silloin ei vielä oikeastaan konkretisoitunut se keskustelu vielä pitemmälle, vaan katsottiin rauhassa se ja mitä vaihtoehtoja on, ja sitten tiedusteltiin myös siinä vähän Sipin halukkuutta ja mahdollisuutta liittyä tähän, ja sitten se tuossa rupesi eskaloitua viime viikon alkupuolella, ja seura oli ensiksi Sipin yhteydessä, ja sitten mä juttelin Sipin kanssa, kun se oli katsoa meidän reenejä, ja sen jälkeen se aika nopeasti siitä muotoutui siihen, että Sipi liittyy remmiin ja tulee tuomaan oman panoksensa tähän loppukauteen, ainakin loppukauteen. Vähän jos musapeliä tuossa käydään läpi, niin mun mielestä siellä oli yksi aika kuvaava kommentti sosiaalisessa mediassa, missä meidän yksi kannattaja oli kirjoitettuna sanonut näin, että pitkä huoh. Niin onko sulla vähän samanlaiset tuntemukset tuon musapelin jälkeen? No joo, ja varmaan on myös joukkueellakin, että pelaajilla ja muulla taustalla, että pelihän oli hyvin hallussa. Päästiin hallitsemaan palloa niiden alueella ja piettiin niitä pitkiä jaksoja. Päästiin yrittämään sitä murtautumista ja ei välttämättä ehkä oltu niin aktiivisia aloitteiden suhteen, niin siitä pallonhallinnasta olisi saatu se hyöty niiden maalipaikkojen suhteen ja vaarallisten semmoisten varsinkin, niin siihen pitäisi saada pikkusen petrausta, niin sitten oltaisiin vielä enemmän vaarallisia, mutta kyllä mä sinänsä niin kuin yleisilmeeseen pelissä on tyytyväinen, että lähemmäs 15 laukausta pelissä ja vastustajalla taisi olla, olisiko ollut 4-5 paikkaa, ainakin 3, että tietysti tappio 3 päästettyä maalia on huono asia ja se tässä niin kuin potuttaa eniten, mutta siitä vaan pitää päästä yli. Et jos me samalla lailla pelataan, ollaan tehokkaampia molempien maalien edessä, niin varmasti jatkossa pisteitä myös tulee. Aika monen tiukka viikko edessä ja tänään kohti Myllykoskea. Ja lauantaina on sitten Hyvä Veikko ei kiusaa hyväntekeväisyysottelu ja vastassa on Mikkeli. Aika tämmöinen perinteinen, että millä eväillä ensin vierasvoitto ja sitten siitä jatkumo kotivoitto perään. No joo, nyt tulee tämä
tämä ensimmäinen härkäviikko nyt, tai yksi oli tuossa, kun pelattiin noita Pohjanmaan derbyä, mutta siinä oli, pelattiin muutaman kerran kotona ja nyt on sitten vieraissa lähetään ja sitten lauantaina jatkuu, että nyt ei ole ideaali tilanne varmaan pelaajien ja rasituksen kannalta, mutta tämä on se rästipeli, mikä jäi silloin pelaamatta ja Mypa taisi pelata itse asiassa vasta viime viikolla sarja-avauksen, minkä ne siirsi silloin koronarajoitusten takia myöhäisempään vaiheeseen ja aloittivat vähän myöhemmin, että niilläkin on ollut siellä pientä ruuhkanpoikasta ja tämä väli nyt tähän valikoitu pelille ja tämän kanssa pitää mennä eteenpäin, et onneksi se toinen peli on sitten kotipeli, ettei tarvitse kahta kertaa lyhyen ajan sisällä reissata, niin. Mutta jos noihin peleihin enemmän menee, niin Mypa on ottanut nyt pikkusen pisteitä, sieltä ruvennut piristyyn, on ruvennut tekemään maaleja, teki 4-3 tuossa muutama peli sitten, nyt Eiffi-peli oli pikkusen erilainen ja olivat muuttaneet vähän sitä niiden pelimuotoa ja olivat jättäneet vissiin pari pelaajaakin kotia huilaamaan, koska ruuhka on eessä. Et varmasti on haastava peli ja tietysti oma maustina tuo se, että niillä on se farmisopimus sinne HIFKin suuntaan, että sieltä voi tulla apuja. Et vähän vaikea ennakoida, miten tulevat, mutta hyvin selkeällä pelimuodostelmalla ovat pelanneet sen alkukauden pois lukien tämä Eiffi-peli, missä teki kokeiluja. Että usko, että löydetään aseet kyllä Mypaa vastaan, miten hyökätä ja miten pitää ne pois maalipaikoilta, niin ollaan vahvoilla siellä. Ja sitten tietysti MP-peli tulee 2 päivää myöhemmin, alle 2 päivää myöhemmin. Korjaan, alle 3 päivää myöhemmin, kun lasketaan ihan oikein. Sitten taas on, MP:llä on se tavallaan se vireystila etu siinä, että niillä on ollut pitempi aika pelistä. Ja se pitää vaan nyt ottaa huomioon pelaajavalinnoissa ja vähän kierrättää ja saada tuoreita jalkoja myös lauantaille. Mutta tietysti se pääpaino on nyt ensimmäiseksi tuossa Mypa-pelissä ja siitä saada hyvä tulos. Sen jälkeen lähdetään katsoa, että miten MP-peli lähestytään ja millä pelaajilla sitä pelataan. Mutta MP on myös piristynyt ja nostanut pelin tasoa ja sitä kautta saanut pisteitä ja nyt taitaa olla siellä meidän kanssa samoissa pisteissä, että on selkeä noususuhdanne niillä ja puolustaa hyvin, päästää suht vähän maaleja ja sitä kautta ovat saaneet tulosta. Sebastian Manströmillä tapahtui loukkaantuminen edellisessä matsissa, niin mikä Sebun tilanne on tällä hetkellä? No Sebun tilanne on se, että Sebu oli eilen kuvissa ja tänään aamupäivällä varmaan saadaan diagnoosi ja vastaus sieltä lääkärin puolesta ja varmuus siihen, mikä se on, mutta ei ole mukana nyt matkustusryhmässä, joka lähtee ainakaan tuonne Myllykoskelle, että on tämän ensimmäisen pelin varmuudella pois. Et sen jälkeen odotetaan hyviä uutisia sieltä lääkärin lausunnosta, ettei olisi mitään pahempaa, ja sitten ruvetaan katsoa, että milloin mies palaa riviin. Sitten siinä on vielä yksi toinenkin pelaaja on lähellä perheen lisäystä tulossa tässä näinä päivinä ja on pieni kysymysmerkki, että matkustaako joukkueen mukana Myllykoskelle, mutta pitäisi olla viimeistään lauantaina. Lauantaina kun on kotipeli, niin ruudussa mukana ja sitten meillä on yksi uusi pelaaja matkustaa Myllykoskelle, että tulee toki seuraa sisältä, että ei tule mistään muualta. Et laitapakkiosasto on pikkusen ja laitaosasto kaventunut tässä, että kun kaksi pelaajaa lähti tuossa vähän aikaa sitten, niin ja nyt on siihen vähän vähemmän vaihtoehtoja, niin ollaan otettu mukaan Myllykoskelle tuo Ahokankaan Aku seura B-junnuista, joka pelasi myös talvella meillä yhden reenipeliä. On reenannut koko vuoden meidän kanssa pois lukien tuo loukkaantumisjakso, niin ihan mielenkiintoista nähdä mitä poika tuo ja on intoa täynnä 15-vuotias kaveri. Et katsotaan, tuleeko ensimaistiaisia kentän puolella jo keskiviikkona. No tämä oli hieno uutinen, onnea Akulle ja kiitoksia herrat haastattelusta. Ykkönen jatkuu vihreän osalta huomenna keskiviikkona ottelulla Mypa KPV kello 18.30. Ottelun voi seurata vihreiden virallisessa vieraspelikatsomossa West Coastissa tai Elisa-palvelusta.